Ja jos ei sitä saa toimimaan, niin sit sitä voi tehdä ihan eteen taakse lantiolla näin, plus tätä sivulta sivulle. Kaikki nämä liikkeet, niin kuin tämänkin, niin se voi tehdä sitten vielä tarvittaessa niin, että kokeillaan kerran. Taas se sama asento, 30, ja voit tehdä sitä pyörivää liikettä täällä. Silloin se tekee haasteelliseksi, koska siellä pitää lonkan, polven, ässinivelet ja muut toimii aika hyvin koordinaatiossa niin, että täällä on jännite päällä vasemmalle ja oikealle päin kiertä sisään ja ulos. Ja kun saatte sen, niin viette takajalalle tässä tapauksessa ja taas pyörivät. Teette muutama kierroksen sillä lailla, että tunnistatte liikkeen, jos saatte sen sinne. Ja joka ei saa, niin ainakin tietää, mitä suurin piirtein mitä voisi hakea. Käännös toisinpäin. Ja sama. Pyöritetään. Ja vastakkaiseen suuntaan. Painoa nyt etujalalle. Paino takajalalle. Okei. Sitten mennään lonkkiin itse. Pidetään tuo sama asento. Nyt on tärkeää, että polvi lukitaan. Ja nyt mä ajattelen puhtaasti tätä lonkkaniveltä niin, että kun jalka on suorassa, niin se tekee tänne liikkeen. Mä en tee ympyräliikkeen. Eli vien sen noin ja toiseen suuntaan. Mutta jos polvi menee koukkuun, niin se ei mene enää lonkkaan. Eli takajalka pitää olla ehdottomasti lukittu. Muuta se ei mene siinä. Nyt se pitäisi livusessa tuntua. Jos ei tunnu, niin pikkusen enemmän kumartaa eteenpäin. Toiseen suuntaan. Taas lukitaan polvi. Mä itse aina pidän näitä sormia monta kertaa sen takia, että mä hahmotan, minkä paikan pitää liikkua. Koska monesti kun ihmiset tekee liikkeitä, niin tekee vanhamallisesti niitä ja ne menee sinne välille. Okei. Sama lonkkaa niin, että ollaan leveämmässä tämmöisessä asennossa. Paino oikealla jalalla, vasen jalka, tässä tapauksessa mulla, lukitaan. Nyt lähdetään tätä lonkkaa liikuttaa tämän tyyppisessä asennossa. Eli meidän kohdistussa tämä alue tekee ympyrää. Painetaan paino. Tämä tukijalka pitää olla vähän koukussa, että se tekee sen jännitelinjan. Jos se tekee näin, niin se ei ole sama. Eli se pitää olla sen verran koukku, että se tekee jännitelinjaa. Polvi lukitaan ja lonkkaa liikkeelle. Okei. Sitten polvet. Polvesta lähdetään samasta liikkeestä näin, mikä oli tämä niin sanottu karate-asento. Nyt tuodaan painoa tälle etujalalle. Ja tämä ei tarvitse olla enää koukussa. Nyt keskitytään tähän polveen, että se tekee ympyräliikkeen. Mutta aina pitää muistaa, että kun esimerkiksi aloitat vaikka sisältä ulospäin, niin se oikein lopussa. Ja näitä voi liikkuvuuden lisääntyessä niin laajentaa niitä ympyröitä aina. Tehdä matalemmassa asennossa se on haasteellisempaa ja niin päin pois. Koittakaa toiseen suuntaan. Mutta aina lähtee pienestä ja sen mukaan mikä tuntuu hyvältä. Ei saa sattua. Jos kierto ulospäin sattuu, tehkää sisälle päin. Ja niin edelleen. Aloittakaa sieltä mikä on helpompi. Ja sama toiselta puolella. Lähdetään taas niin, että paino on etujalalla ja oikastaan se aina tämän lopussa. Että se tekee pyörivä liikkeen tai ympyräliikkeen ja oikeeneen. Ja sitten sama toiseen suuntaan. Okei. Sitten mennään tähän asentoon, mikä oli äskenkin. Kun äsken tehtiin tänne lonkka, nyt tehdään
koukistettu jalka polveen. Mutta taas on se asentomuutos, painojännitemuutos kudoksille. Eli tehdään tässä asennossa sitä. Oikeenneeko se polvi myös? Joo, kyllä. Kun itse on kato 2 kertaa leikattu polven, niin se ei lähtenyt halusta. Ja paino toisella puolella. Mutta se on tehnyt kyllä sen, että se polvi ei satu koskaan enää, jos vaan joka aamu tekee tuon. Okei. Sitten nilkkaa. Mä näytän muutama liikkeeseen vielä. Meidän kantaluu. Se on hirveän tärkeä näin koko tällä kalvosysteemillä. Siihen kiinnittyy akillisia, niin se vaikuttaa pohjelihakseen. Ideana, että kengät on jalalla vähän hankala, että kun käännetään jalka näin, se pitäisi tuntua tossa kohtaa se venytys. Tehdään siihen tämmöinen pieni venytys ja muutama pieni niin kuin impulssi. Ja siihen vastaliike toisinpäin. Nyt sen pitäisi tuntua tossa kohdin. Käännätte sitä jalkaa niin, että teette siihen muutaman semmoisen pienen liikkeen. Ja sama toiselle puolelle. Paino ulkosyrjälle ja muutama tämmöinen niin kuin pumppailu pieni liike. Ja sitten sama toiseen suuntaan. Kun se avaa kantaluu, niin se vaikuttaa hirveän paljon meidän pohkeeseen ja nestekiertoon ja kaikkeen. Kun ainakin oman romahtanut jalkapolvi, kivut lähti sen myötä. Ja sitten tälle puolelle. Jos tuntuu, että se sattuu näin, niin kotona voi pistää pallon, tyynyn tai joku mistä aloittaa. Se idea on se, että se tulee niin kuin näin. Polvea voi koukistaa, että saa paremmin sen ehdin. Muutaman kerran pumpataan tästä. Ja sitten jos se on jäykkä, niin yleensä tulee suonaveto. Siinä olisi oikeastaan toi pikkusen lyhennetty versio, mitä mä teen joka aamu. Mun menee siinä semmonen ehkä arvio 20 minsaa. Mut suosittelen tekemään. Se on kannattavaa. Siinä niinku, siihen sijoitettu aika, se maksaa ehkä takaisin hyvin. Niitä on vielä muutamia semmosia kaikki koordinoivia liikkeitä, mitä välillä ajattelen semmoisen spiraaliliikkeen, joka menee kropasta läpi. Vähän niin kuin aalto. Ja sitten semmonen yksi, mitä mä teen aina eritoten ennen jerkkiä. On tämmönen. Mä lähden ikään kuin ajattelin, että se tulee semmonen jousen. Ja siinä huomaa äkkiä, jos siellä on joku kohta sellaista, mikä ei pelitä. Se vaan tuntee, se hyppää niin kuin sen ylitse. Mut kuitenkin tässä on niin paljon sitä merkin mekanismia. Ja se koordinoi hienosti. Okei. Tossa oli toi lämpö. Onko tossa kysyttävää? Kaikki nämä liikkeet voidaan tosiaan aloittaa neutraaliasennolla. Käsien pyöritykset, kaikki. Voidaan tehdä tässä karate stanceissa, painoa siirtäen tai tässä asennossa. Sitten vielä, jos haluaa bonuksia siihen, niin esimerkiksi näissä jaloissa, kun tehdään tämä lonkka, niin sitten sen jälkeen muutetaan 45 astetta, tehdään uudestaan 45 astetta. Sanottu polves 45 astetta, taas pyöritykset 45 astetta. Se kummasti muuttaa sitä kulmaa taas lisää kehotietoisuutta, löysäämistä ja kaikkea muuta. Onko toikin niin taitolaji? Siis tämä on nimenomaan, täällä pyritään opettaa meidän hermostoa, jotta se säätäisi meitä paremmin. Sen huomaa siitä, että mä en ainakaan voi tehdä sitä illalla. Jos mä teen sitä 8 minuuttia illalla, niin mä en lukahdan kesken lauseen minuutissa aina, niin mun saattaa mennä 1,5 tuntia, ei saa muuta. Koska se stimuloi niin paljon ainakin mun ollaani. Että mä en tee sen takia aamusta, se herättää mua. Joku kysyy, miksi et sä ole koskaan väsynyt aamusta, niin mä tietysti vetoa tähän, että kun mä teen ton, niin pystyy olemaan väsynyt. Kannattaa kokeilla. Kiitos.